2000 arvontaan 1. Seuratkaa IG:ssä Olavi Vlogaa Pelailee 2. Kommentoikaa jokaiseen joulukalenterisarjaan 3. Tilatkaa kanava. Arvonta päättyy 25. joulukuuta. Teen sitä edellisen videon. No niin, moi! Se on Olavi Vlogaa Pelailee, tämä moi! Ja tykkää videosta ja tilatkaa ja se mitä tää tehnyt. Ja nyt oli luukku 8! Nyt ihan 2 päivää ja 10 päivää ollaan jo 10. päivässä. Mutta joo, tosiaan tänään lähtee Birds, eikä Birds lähteekin. Ja tää voi olla yllättävän hyvä. Tää voi olla yllättävän maukas, koska Birdsit on aika hyviä. Vähän niinku Birds, Saniosen pelaaja. Joo, mutta tosiaan lähdetään vaan maistamaan, että minne tää maistuu. Massi on nuori. Oho. Veikkaan, että aika hyvän makuun. Joo. Mutta joo, maistunut. On. Tämä on. Tää on kyllä. On. Ei teki menen pihalle sen, mutta no. Annetaan töyhkille. Annetaan 4-5, koska ihan hienoa liekkiä tolleen. Sitten maku. Eikä väri on pinkki, joten se saa 5/5, koska harvoin näkee pinkin välistä energiajuomaa. Ja maku oli 4/5. Mutta joo, tosiaan nyt jälleen tällä kertaa mä veikkaan, että me vaan pilataan tuon makuun. No, ei auta. Eikä kameramies päättää jälleen, että mikä mauste otetaan. Ja siitä lähtee siitä lähtee rosaa. Rosmariini. No niin, ja nyt kaadetaan rosmariini. Mitä ihmettä? Vähän niinku heinää ois. Haakeli. Kattokaa, tuohan pöydälläkin näette vähän niinku heinää. Ihan vähän, en tiedä ne näkyy, mutta mitä se? Tää saa kiehumaan. Eihän ei se kiehu. Joo, maittaa. Mutta mä leikkaan semmonen pilattiin tällä. Ei tuo maistu millekään. Samaan makuun. Miten tää tuntuu sanoa, että tää maistuu paremmin? Vähän niinku eilenkin. On hyvänen aika. Tää on kyllä, Annetaan, mutta ei tuo maistu millekään, niin annetaan maustettuna. Eikä vähän paremmin, annetaan 4,5. Kyllä. Mutta joo. Tosiaan. No, en tiedä tuo minkäla. Mutta joo, tosiaan. Voittakaa osallistua arvontaan ja tykkää tää videosta ja kommentoi ennen kaikkea. Ja tosiaan joo. Eikä mä oikeastaan sen kummempaa, että joo. Huomiseen, moikka! The ground shake.